Oliko sulla jumalata kaljaa repussa? Voi kauhea, mitä se meidän Elias on mennyt tekemään? Poliisi, rauhoit! En ikinä! Äiti ja isi, mä muutan Vantaalle! Mitä täällä huudetaan? Missä sä oot ollut? Kaupassa. Kävin palauttaan pullot ja astin samalla karkkia. Älä valehtele! Ryppäämässä oot ollut! Senkin vanha juoppa. Siis karkkia olin ostamassa. Likörikarkkeja ostit! Tänne asti haisee! Mennään huoneeseen siitä! Mut iskä! Mene! Saat siellä miettiä, miten juodaan vastuullisesti. Kadun vanhemmuutta joka päivä. Kannatko ihan mullekin vähän, kun tässä nousi vähän sykkeet, niin tarvis vähän rauhoittaa. Hei, Elias, hyvä, että sä tulit. Täällä on hätätilanne. Mitä on tapahtunut? Markus on ihan naamat ja se pystyy vahtii sitä. Siis näytäks meiltä supernäniltä? No, veit, mut mulla on tässä vähän kiireitä, jos sä voisit auttaa. Okei, mutta tää on sit viimeinen kerta. Missä se on? Se on siellä vessassa. Mitä sä touhuat? Niin päätit sit juoda Jannan äitin kaikki hajuvedet. Mitä sä nyt touhuat? Just. Mitäs täällä pulistaa? Ei mitään. Hehkutettiin vaan tätä koulussa käyntiin. Okei. No mut, mitäs te teette ensi viikonloppuna? Siis mulla on pikkuserkun breakdance-esitys, niin siinä menee koko viikonloppu. Joo, mun kummitelli on semmonen jalkasien, niin sitä tarttis mennä vahtiin. Okei. No hitsi. No ei sit mitään. Mä lähden tästä tunnille. Joo, mut otetaan joku päivä semmonen hengään. Kiva. Joo, otetaan. Märkää! Mitä helvettiä? Siis mitä täällä tapahtuu? Ette sit mua viittinyt kutsua? No kun sä et juo, niin me ajateltiin, että sä et välttämättä viihtyis. Siis ette kutsunut mua, koska mä en juo. Mun omaan kotiin. Mun omille synttäreillä. Ei löytynyt pingispalloa, voidaan pelata tällä Eliaksen helvetin kalliilla peliohjaimella. Yllätys! Hitto, miten hyvät kemut. Jep, Elias missaa kyllä paljon, kun se ei juo. Totta, nytkin se on varmaan kotona juomassa jotain vihreitä teetä ja tekemässä sanaristikoja. Jep, tää laittaa jotain rasvaa sen kipeisiin issiasjalkoihin ja huutaa joillekin Jonneille mopoilusta. Mikä mennä? Älä huuda, päätä särkee. Teillä selvästi oli tosi hauskaa. No, ainakin hauskempaa kuin sulle ja sun mummoklubillesi. Mulla itse asiassa oli tosi hauskaa. Eka me mentiin mun serkun kaa leffaan ja syömään. Ja siellä raflas itse asiassa istui semmonen vanha UG-räppäri, jonka istuttiin sit samaa pöytää ja vaihdettiin kelloa. Ja nyt meillä on tänään pieni business trip, jonne mä lähden koulun jälkeen. Niin varmaan. Elias? Jare! Mitä äijä? Ei oo mikään kiire.
Ai yksityiskoneella? Tänäänkö? No joo, ei mulla kai tässä mitään. Noni, mahtavaa. Hei, meitsi pitää lähteä. Ai niin, ja toivottavasti teillä oli kiva heille. On kyllä ihan hirveä krapula, mut Elina oli leffa. Jep. Mä olin kyllä 100% varmasti illan paras joraaja. Ja jos mä olisin postannut sen mun eilisen laulun TikTokiin, niin mulla olisi levytyssopimus. En kyllä halua flexaa, mutta mulla kävi kyllä eilen flaksi. Ei Mimminkaan nähdä vielä. Ja sen takia mua kutsutaan alfaksi aina, kun mä menen Kouvolaan. Hei Niklas, sä kyllä missasit eilen paljon, kun sä olit koko illan selvinpäin. Jep. Mä rakastan sua niin paljon. Mietkö helvettiin siitä? Jengi haluaisi tanssia. Mä en oo koskaan tuntenut ketään kohtaa tällaista rakkautta. Oikeesti! Tykkäätkö säkin koirista?